Samalla summalla, jolla vanhusten hoivopisniksen pyörittäjä murkinoi ravintolassa hienon lounaan, sillä samalla summalla rokotetaan hoitokodissa vanhusta tämän vessapapirirullan vaihtamisesta. Jos haluat uskoa, että Suomi on hyvinvointivaltio, niin lopeta tämän videon katselun nyt. Tässä maassa on sellaista pimeyttä, että kaamosaika jää kakkoseksi. Irvokkainta, mitä tiedän, on, että ihmisiä, jotka on taaneet, että sulla ja mulla on hyvä olla, aletaan riistämään heti, kun kunto menee niin heikoksi, että omia oikeuksia ei pysty enää puolustamaan. Ja mikä vielä pahempaa, moni vanhuksista ei vaatimattomuutensa vuoksi edes valita, vaikka peiteltäisi sängystä putoamisen jälkeen lattialle. He ovat eläneet sodat, jossa oma isä jäi vuotamaan verta maahan, eikä koskaan enää palannut peittelemään unne. Näissä sodissa turvattiin itsenäisyys ja demokratia ja Suomi sai mahdollisuuden lähteä kehittymään maailman parhaaksi maaksi. Mutta tämän kaiken rakentajat ja raatejat saa kokea arvostusta omien ulosteensa keskellä, joita ei putsata ja heitä ulkoilutetaan avaamalla huoneen Ikkuna. Harrastustoiminnaksi merkitään radion laittaminen päälle. Kuinka kieroutuneeksi tämä hoitobisneksen tekeminen on mennyt? Rahan puutteessa tai yksityisellä puolella ainakaan voi olla kiinni, sillä uutissa kerrottiin vakavien laiminlyöntien vuoksi Esperi Karen hoivakotien toimitusjohtajuuden jättäneen maria aarnia isohannin tienanneen miljoonia vanhuksilla. Yhteiskunnan moraali mitataan siinä, miten se pitää huolta heikommista. Hoitaja ei ole palkattu tarpeeksi ja heidän tilanteensa on ollut tukalla ja painostavalla ilmapiirillä on yritetty vajentaa heidän kertomasta epäkohdista. Nyt paljastuneet hirveät Esperin hoivakodeissa on vain jäävuoren Iltalehti kertoo, että kokoomuspolitiikko ja Esperi aluejohtaja Pia Panhelainen vastasi aikaisemmin Helsingin sosiaali- ja terveyspalveluista apulaiskaupungin johtajana. Ensin vaikutetaan kokoomuspolitiikkona julkisella puolella, että millaisilla laatukriteereillä ja kenen vanhuksia annetaan hoitaa, ja sen jälkeen mennään yksityiselle puolelle takomaan voittoja Esperille kokoomuspolitiikko Laura Räty puolestaan toimi Suomen sosiaali- ja terveysministerinä. Ja arvatkaa, missä hän nyt odottaa kieli pitkällä sote toteutumista. No kuulkaa Suomen suurimman yksityisen terveyspalveluja tuottavan terveystalokonsernin liiketoimintajohtajana. Samalta hallituskaudelta kokoomuksen kansanedustaja Lasse Männistö toimii nykyään Mehiläinen Oyssä liiketoimintajohtajana ja hänen vastuullaan on kuntien sosiaali- ja terveydenhuollon kokonaisulkoistukset. Seuraava kokoomuskysymys. Kun kokoomuksen Joonas Turunen sai kaiken sisäpiiritiedon sotevalmistelusta toimissaan Petteri Orpon erityisavustajana, arvatkaapa minne hän hyppäsi tämän tiedon kanssa sen jälkeen. Mehiläisen sote-ulkoistuksista vastaavaksi johtajaksi. Kokoomus avasi just eduskuntavaalikampanjansa, jonka nimeksi ne kehtas laittaa Luotamme Suomeen. Totta kai he luottaa Suomeen, koska he laittaa tämän maan tanssimaan omaan pillinsä mukaan, miten haluaa. Mutta me suomalaiset ei luoteta teihin pätkän vertaa. Ei pesäpalloakaan ole mahdollista pelata niin, että ensin toissa joukkoissa lyö palloa ja sen jälkeen juoksee kentälle ottamaan pallon kiinni. Mutta kokoomus ensin valmistelee julkisten sosiaali- ja terveyspalveluiden ulkoistamisia ja sen jälkeen samat ihmiset juoksee yksityiselle ottamaan terveyskeskukset ja hoitokorit syliinsä. Ja jälki on sen näköistä. Tällaista peliä kun pelaa, niin tietää miten ne voitot revitään vanhusten ja hoitojen kustannuksella. Täällä meillä Oulussa Pihlaalinan toimitusjohtaja puolestaan käytti moniongelmaista ihmistä nimeä ihmisroska ja sen lisäksi vielä piti heitä uhkana bisnekselle. Potkuthan siitä hänelle tuli, mutta keskusta nimestämään Riikka Moilasen välittömästi eduskuntavaaliehokkaaksi ja rinki pyörii taas. Mua huolettaa kyllä, että millaista hoitoa vanhukset, lapset ja sairaat saa tulevaisuudessa, jos tällaiset arvot meitä ottaa vastassa sote jälkeen. Kehitystä eteenpäin vievää kilpailua pitää olla, mutta reunaehdot sille pitää asettaa tiukemmin, koska yksityisen puolen pääfokus on tehdä voittoa. Vasemmisto puolestaan on myös herännyt arvostelevan kokoomuksen moraalittomuutta, mutta kuinka uskottavaa se on, kun he itse tytti tuppuraisia meriä kyllösiä myöte on istuneet osuuskunta Tradekan ylimmässä päättävässä elimessä, jotta keltään ei mene ohi, niin Tradekan omistama soteyhtiö Medgroup alkoi Aiko aloittaa yhteistyön Esperin kanssa, mutta hupsista keikkaa kaikki pistettiin äkkiä jäihin, kun vasemmiston rooli Tradekan päätöksenteossa paljastettiin lehissä. SCP puolestaan lähti rakentamaan välikysymystä vanhusten hoidosta, mutta arvatkaapa, mikä puolue teki jättileikkaukset vanhusten hoitoon viime hallituksessa kokoomuksen kanssa? STP! Vaikka asia on monimutkainen, niin toivottavasti tämä video auttoi ymmärtämään, kuinka hävytöntä poliittista teatteria tuolla eduskunnassa on näytelty. Ja lopuksi kerron vielä sellaisen faktan, joka saa teistä suurimman osan olemaan jakamatta tätä videota, koska näistä asioista ei saisi kolme verrata keskenään, mutta ei voisi kuule vähempää kiinnostaa nyt verrata. Kun sanotaan, että humanitaarinen maahanmuutto ei ole mistään pois, niin haluan kuitenkin muistuttaa, että turvapaikanhakijoiden ylläpito vuorokaudelta on jopa 443 euroa ja se maksetaan meidän verorahoista. Yksi vankilapäivä puolestaan maksaa 200 euroa. Vanhuksia hoitaa hintaan 100 euroa päivä. Nämä on ihan oikeasti arvokysymyksiä. Vanhuksia voidaan tukea, jos halutaan, ja karsia tarpeettomia kuluja, kuten vieraan rintaman miesten tuloa Suomeen. Siltä varalta, että kaikki suomalaiset ei ole vaalipäivänä tietoisia näistä kokoomuksen keskustaja koko vasemmiston tekosista, joita just äsken kerroi ja äänestää näitä puolueiden valtaa luulle he ajavan vanhusten asiaa, niin meidän pitää varmistaa, että tulevalla eduskunnalla on piikkilihassa. Suomessa on jo esimerkiksi yhdenvertaisuus ja lapsiasia valtuuttu laittamassa painetta päätöksentekoon, kun ö, epäkohtia elimenee. Mutta mun mielestä monet vanhukset on todella heikossa asemassa ja me tarvitaan Suomeen vanhusvaltuutettu. Laitettiin ystäväni Sanna Antikaisen kanssa kansalaisaloite tästä pystyyn ja jos 50 000 ihmistä allekirjoittaa sen netissä, niin vanhusvaltuutun viran perustaminen etenee seuraava eduskunnan päätettäväksi, vaikka sinne äänestettäisiin mitä puolelta huhtikuun vaaleissa. Ja se on selvä homma, että vaikka olisi kuinka kokoomuslainen, niin ei kyllä uskalla äänestää vanhusvaltuutettu viran perustamista vastaan, koska se näyttäisi jopa heille pahalta. Näin ollen on sata varma, että jos tämä kansallisaloite kerää nimet, niin on käytännössä varmaa, että me saadaan Suomen korkea valvoja, joka pääsee piiskaamaan päättäjä ja valvomaan vanhusten oikeuksia ja joille vaajennettuja hoitajia on helpompi kertoa epäkohdista. Tämä ei vaadi sulta paljon. Tämä on vanhukset, on rakentaneet meille tämän maan hyvinvoinnin. Käy sinä kirjautumassa pankkitunnuksilla ja painamassa hyväksyn nappia näiden ihmisten eteen. Ja jos mahdollista, niin jaa tätä ja kerro kaikille tästä aloitteesta. Me ollaan tää velkaa meidän mummoille ja papoille.